ostin kirpparilta 2 paitaa! Minä ostin kirpparilta dronen! No, terve kaikkia! Tervetuloa takaisin Pupupuulon nörttirukkauksen pariin! Nyt on luvassa vähän erilaista juttua, ei olekaan tietokoneita, vaan kaukoajattavia juttuja. Joo, tai jännä juttu! Ostin kirpputorilta dronen! Tadaa! Tällaista olen aina toivonutkin! Pieni quadcopter drone! Yeah! Mitenköhän tää lentää? Pitää ladata se ja mennä koittamaan! Osaatko sä ohjata sitä? Ehkä mä laitan kalibroista uudestaan. Oi. Oli yksi potkari. Tämä yksi musta potkuri oli väärinpäin ja se puhalsi väärään suuntaan. Vielä kuva sais ohjaa. Kauhe tuuli. Allu lähtee lentoon! Noin. Älä nyt riitä! Anteeksi! No mutta siis joo, mun mielestä ainakin tää drone on tosi tosi hyvä ja hauska kirpputorilöytö. Kiitos kun katsoit. Moro!